Moikka kaikki ja tervetuloa mukaan mun viikkoon. Mä ajattelin kuvata tämmösen 1 minuutti per päivä mun viikosta, eli tästä pitäisi siis tulla lyhyellä matikalla 7 minuutin video, mut katsotaan. Ja mä pääsin just töistä. Mä oon ollut tänään siis täällä kotona etätöissä ja kello on nyt vähän yli 1, eli mulla oli vaan puolet päivästä tänään töitä. Ja nyt mä ajattelin tehdä vähän lounasta, tai oikeastaan vaan lämmittää eilistä ruokaa. Ja lähdetään sitten tässä puolen aikaan tallille, koska tänään jimpalla on Jennin jumppatunti. Nyt on jimppa haettu pihatusta ja kuten näkyy, niin taas on nautittu elämästä. Tässä on vielä hyvin aikaa, niin mä ehdin harjata sen ja laittaa valmiiksi ennen kuin Jenni tulee. Moikka! Mä tulin just vähän aikaa sitten töistä ja ajattelin, että mä nyt jonkun aikaa tässä lepään ja sit varmaan teen jotain kotitöitä, siivoon ja niin edelleen. Ja tänään mä en mene käymään ollenkaan tallilla, koska nyt illalla 6 me mennään mun entisten tallikavereiden kanssa syömään, niin mä en ehti sitä ennen käymään siellä tallilla ja sit tietenkin sen jälkeen on varmasti jo liian myöhä lähteä, niin jimppataan nyt tänään vapaa päivän. Koska mä en oikein noissa aiemmissa klipeissä kertonut mitään, niin aamulla mä kävin yliopistolla hakemassa pari kirjaa ja mulla oli suunnitelmissa jäädä sinne myös opiskelemaan, mutta koska korona, niin ne kirjaston lukupaikat ja opiskelutilat oli suljettu taas, niin hain sitten vaan ne kirjat ja tulin takas kotiin tekemään lounasta ja sen jälkeen meninkin tallille ja käytiin jimpan kammaastossa. Ja nyt mä ootan, että Jordan tulee takaisin sen yliopistolta, niin lähdetään käymään kaupassa ostamassa vähän ruokatarvikkeita, niin tehdään sitten illallista. No niin, nyt on työpäivä pulkassa ja mä ajattelin, että lähden nyt juoksulenkille, kun tuolla on ihan hyvä sää, aurinko paistaa, vaikka tuuleekin aika kovasti, niin varmaan jonkun semmoisen intervallitreenin teen tällä kertaa, etten ihan putkeen juokse koko matkaa, koska en ole kovin motivoituneen oloinen tänään, mutta kumminkin kiva lähteä vähän ulos. Mä tein nyt päivälliseksi tämmösen lohisalaatin, kun eilen jäi multa lohta yli. Ja ajattelin nyt loppuillan viettää sitten gradua tehden, tai ainakin yrittäen.
Niin. All right. Sit mennään. No niin, nyt on viikonloppu eli lauantai ja mun vanhemmat on tulossa tänään Vaasaan tämmöiselle pikavierailulle, niin mä oon nyt aamun tässä vähän siivoillut ja kohta niitten pitäisi tulla tänne, niin odotellaan tässä ja sitten käydään yhdessä tallilla ja korjataan mun autoa ja kaikkea tämmöistä hauskaa. Boom. No niin, ja kuten aina, kun käydään yhdessä tallilla, niin sen jälkeen käydään ostamassa jotain ruokaa. Tällä kertaa käytiin Burger Kingissä. Ja nyt syödään tätä ja kuunnellaan podcastia. Käytiin äsken juoksemassa Jordanin kanssa ja nyt mä teen pannukakkuun. Tätä mä en itse ehdi varmaan syömään ennen kuin mä lähden tallille. Pimpolla tulee illasta toi kraniosakraalihoitaja, niin mä koitan ehti liikuttaa sitä vähän ennen sitä. Nyt mä oon palannut kotiin tallilta ja tässä syödään pannukakkua ja ulkoilutetaan samalla rottia. Tosin toinen niistä ei ole jaksanut tulla vielä ulos tuolta, mutta toinen yritti jo varastaa mun pannukakun, niin mä koitan nyt syödä sen äkkiä pois. Ja nyt on siis sunnuntai-ilta, eli tämä mun My Week loppuu nyt tähän. Ja olisi kiva kuulla, mitä tykkäsitte tällaisesta minuutti per päivä videosta. Haluaisitteko, että tein joskus uudestaan? Mutta pidemmittä puheitta, toivottavasti tykkäsitte ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!